Tuusulan cyclocross-kisa. Yksi parhaista radoista Suomessa. Talvi rantautunut jo lokakuussa. Olisi iso aamu. Reittiosuus. Mä väitän, ettei hirveän monen cyclocross-kisassa lajihistoriassa on näkynyt. On liian pehmeä eturengas. Se olisi Tuusula. Huomenna on kotikisat, eli kauden toisviimeinen kisaviikolla. Nyt on siis perjantai 27. päivä lokakuuta. Huomenna lauantaina on Tuusulan cyclocross-kisa. Vanhalla tutun radalla. Teknisoppaan mukaisesti on kyllä tullut jotain pieniä muutoksia. Mä itse kävin eilen torstain tekeen tuolta cyclocrossi treenivideolla tutun treenin. Ajelin eka itse lämmittelyksi tuo Sarvikalliolla Tuusulanjärven rannassa. Kivituhkamutkittelu on muuten aika hyvä paikka, kannattaa käydä katsomassa. Jos liikut seudulla maasta tai gravel tai syklopyörällä, se on ihan muutaman kertaa ihan sileä kivituhkapohjainen mutkitteleva siisti baana. Mut joo, kävi siellä, menin pari kertaa lämpää ja menin tonne Hyrylän radalle. Vetää 5 kertaa semmosen 7 minuutin veron. About sillä radalla se oli vähän oma versio sit radasta, kun siellä oli vähän portit kiinni, mitä ei pystynyt vetämään koko rataa. Nyt mä kattelin Instagramissa, että näyttäisi olevan ratatalkoita pystyssä, niin mä ajelen tän mun pari kilsaa tohon radalle ja menen kattelemaan, että mistä homma kyse ja minkä näköinen rata sinne syntyy. Saa vähän tatsia siihen rataan ennen kuin huomista kisaa, ei tarvitse mennä ihan sokkona niin kuin viime kerran Ularissa niin kisaamaan. Tuusulan ratahan on siis ainakin omasta mielestä, varmaan yleisestikin ottaen mielipiteenä, yksi parhaista radoista Suomessa. Me itseänikin digaa. Se löytyy selkeästi ajopätkää, ei ole liian mutkitteleva ja liian ylilyönti sen tekniikan puolesta. Mut sit on tosi haastaviakin ominaisuuksia. On vähän porrasta, hyppyistettä, juoksuistettä omalla kohdalla. Löytyy kaikki off-camperi, niin nurtsilla kuin hiekalla. Ei siinä, mä oon kohta mestoon. Ja kyllä, täällä on rataa merkattu. Käydään käyttää viralliset linjat kisaradalta. Suomessahan on tää talvi rantautunut jo lokakuussa. Täällä ei oo mikään kauhean lämpimät kelit kisailla. Sen takia on nämä 3-milliset neopreenihanskat Motonetissa. Täällähän on muutaman vuoden takaa tuttu haaste. Seinämä ylös, off-camperi. Tullaan tosta urheilukentän laitaa hyvillä vauhdilla. Tästä pitäisi syöttää tonne ylös. Katsotaan vähän miten löytyy ajolinjoja tässä nyt kun reenataan. Joo, saa nähdä. Tätä ei ole hirveästi niitetty, niin tää vähän möykkynen ja heinänen, ei oikein meillä nähdä ajolinjoja. Täällä on tämmösiä kiviä, mitkä voi olla aika kohtalokkaita renkaille. Täytyy heittää helvettiin. Katsotaan, tuleeko se mitään vai onko se juoksuu. Katsotaan myös, että tuleeko ne vielä tän illan tai huomenna aamun tekeen tälle jotain. Toivottavasti, jos ei niin juoksuhommiksi tätä mennä. Tässä on toinen mielenkiintoinen. Tuolta tullaan hyvillä vauheilla asfaltista tonne ylös. Eilen vielä kun kävin reenaan, tää oli ihan kivikova, mutta nyt on, niin kuin näkyy, niin traktorilla menty silleen, että toi on ihan niin kuin aivan pehmeä. Saa nähdä, että se on täällä juoksumäki. Puhuin tossa kaverin kanssa, ketä oli töissä tossa traktorilla ja hän oli siis ihan pyynnössä tarkoituksella pehmettänyt ton rinteen, eli se on, ei anneta armoa. Raktaa on raaka. Ja sama kaveri muuten paljasti, tai näytti siinä, että täällä on yksi toinenkin uusi reittiosuus, millaista mä väitän, ettei hirveän monen cyclocross-kisassa lajihistoriassa on näkynyt, vaan täällä näyttää se kohteelle. Niin kuin mä tuossa sanoin, täällä on alkanut jo lavida lokakuu, kun on melkein talvi lokakuussa Suomessa. Ja siihen liittyykin se rata-ominaisuus, mitä väittäisin, että ei hirveän monesta paikasta löydy. Nimittäin tämmönen. Tästä olisi ilmeisesti tarkoitus mennä läpi. En tiedä mitä se tulee tapahtumaan, kuinka monet pannut heitetään. Onko se hyvä, helppo, nopea, hidas, juosten pyörällä. Saa nähdä, pitää kokeilla. On mielenkiintoinen. Siitä uudelle kierrokselle ei muuta kuin pari kerrosta reeniä koneeseen ja kotiin lämmittelen, täällä on aika viileä. Antautu tosta vanha tuubi, niin nyt tällä kertaa mennään sitten tubeless-ratkaisulla. Tää on vähän säätöä nämä hommat, mutta ei siinä. Jatketaan. Noissa reeneissä ainakin toi
tubeless rengas. Tuntui pelaava ihan hyvin. Mä kävin hakemaan tommoseen Terreno Mix-renkaa Lundbergilta Keravalta. Se tuntui pitävän ihan hyvin ainakin. Ja mä uskon, että tommonen 2 bar on ihan ok paine, kun tuolla on suht semmonen kuiva ja hyvin rullaava toi olosuhde tossa Tuusulan radalla nyt, ja kun on pakkastakin luvattu. Ties vaikka olisi vähän luntakin. The next morning. Se olisi kisa-aamu. Kisa on taas iltapäivän puolella. Tänään se on 14.30 se kisa. Se on tossa ihan muutaman minuutin pyöräilymatkan päässä muut kotoa tästä Tuusulasta. Eli mulla tosiaan menee tää aamupäivä tälleen vähän odotellessa. Lähin tähän vähän paikalliselle metsälle, pikku aamukävelylle. Ihan vaan, että ei olisi ihan flegmaattinen sit siinä iltapäivän puolella, kun pitäisi paukusta painaa noin tunti täysiä cyclocross-kisaa. Olisi kiva kuitenkin ajaa hyvin kotiradalla, tuttu rata. Tuntuu ihan hyvältä jalasta, vähän kylmä. Näytti tossa joku -3. Ei sentään ole tullut lunta. Täällä on jotain pieniä jäänteitä jostain viime viikon lumisateesta, mutta ei tullut sen enempää. Voi olla ihan hyvä kisakeli. Rata on varmasti kuiva. Eilenkin kun reenas, niin pyörä pysyy ihan puhtain käytännössä. Nyt mä vähän käppäilen tästä, ei mitään reeniä, ihan vaan vähän herättelyä. Sitten se on niinku 5 tuntia kisaan tästä, että varmaan muutaman kerran vähän riisihiutaleita naamaa vielä ja sit se on menoa. Tässä on tämmönen paikallinen pikku nyppylä, kukkula. Ottaa vähän hölkkaa, sieltä tähän alamäkeen, niin vähän lihakset aktivoituu, ei mitään rankkaa. Tuolla on kuitenkin varmaan 4-5 juoksupätkää reitilläkin, niin ei tää juoksu yhtään pahaa tee. Eikä tää pikkujuoksu tee pahaa senkään takia, koska tossa kauden jälkeen voi olla joku spesiaali eventti vielä. Siitä voi tulla myöhemmin meidän kanavalle jotain, pysykää kuulolla. Kohta tulee varmaan karmeet nilkkarallitkin tähän. Perkele, kun meni jumiin tosta pikkujuoksemisesta. Ei hyvä. Nyt on meininki, ollaan kisapaikalla, lämmittelyy vanhalla kunnon latubaanalla. Tässä pitäisi muutaman kuukauden päästä lykkiä menemään suksilla. Nyt lämmitellään pyörällä. Kisa on tunnin verran aikaa. Ollaan Aksen kanssa lämmittelee. Kohta laitetaan numerot. Sitten mennään varmaan kiertää 1 kierros rataa. 3, 2, No rengas meni. Pikkusen kyllä turhauttaa. Ei se auta muuta kuin vähän purkaa höyryjä tohon juoksulenkille. Kisa jäi kesken siinä 3. kerroksen alussa. Ei siinä ehtinyt kun vajaa vartikko siinä sai ajettua. Nyt mä Raivo juoksen takaisin varmaan katsomaan maalin ja palkintojen ja sit se on varmaan siinä. No niin, ei oo turhaan reenattu. Paljon oli eroa tokaan. Taisi siinä joku lähemmäs 3 minuuttia olla. Ylivoimainen. Hyvä kulku oli. Vähän mietin siinä kun ajoin siinä alussa, että sellainen niinku tuleeko niinku joku semmoinen ihan täys sikkaus, mutta sit niinku meni yllättävän nopeasti se kisatiekko siitä. Joo, no Akselihan se hoiti. Aika selvällä erolla, taas joku 3 minuuttia toiseksi tulee se. Ihan selkeästi meidän Pirkanmaan sykloreenit on purru. Itellä oli aika harmi. Mä olisin toisena, kun mun meni rengas. Oli Akseli saanut muhun jo vähän kaulaa, mutta se ero kasvoi siinä toka kerroksen aikana, kun alkoi pehmenee se eturengas ja 3. kerroksen alussa oli pakko heittää sivuun. Mä juoksin siis tohon kisapaikalle 4 kilsaa, vähän reilu 4 kilsaa, johonkin 18 minuuttia. Ihan melkein kisa-efforttia. Purkasin ne kaikki kofeiinilataukset henkiset ja
niitä sinut kulutella siinä kisaan, niin kuluttelin ne sitten tällä tavalla tällä kertaa. Ei siinä, mä menin kotiin. Palataan taas seuraava kerran. Joo.